Nyt aukeaa ovet meidän uuteen kotiin. Bonjour! Hyvää huomenta, tai ei välttämättä niin mahtavaa, koska kello on jo edes varmaan 5 aamulla. Ja meillä on tänään muuttoaamu, eli me lähdetään kuulkaas ajamaan Suomeen kohti. Ei ollut tarkoitus lähteä näin ukolla ollut aikaan, mutta mä oon siis kipeänä ja mä heräsin joskus 3 aikaan yöllä, eikä sen jälkeen ole uni enää tullut. Ja lopulta Eilikin heräsi siihen kaikkeen mun säätämiseen, joten sitten päätettiin tuossa yrittämisen jälkeen, että ihan sama. Ei muuta kuin aamupalan laittoon ja lähdetään kotia kohti. Kotia kohti. Tästä on hyvä lähteä, kello pimeä on. Miksi sä syöt tänne aamupalan? Tää on purkki, bokki ja raijuusto. Raikkojuusto ja siis mä en tiedä, siis tää oikeesti jos ootte Marpellassa tai näitä varmaan muuallakin, mut Mr. Noodles, hemmetin hyvä mesta. Tää tulee ikävä. Koirat on pikkusen ihmeessä, että mitä ihmettä me tehdään hereillä tähän aikaan. Toinen on vielä täällä peiteltynä viltteihin. Tehtiin meidän naapureille tämmönen suomikori. Kirjoitettiin vielä terveiset espanjaksi. ChatGPT laittaa espanjaksi, toivotaan, että on oikein. Ja jätetään se noiden oven taakse. On siis niin haikea olo. Tänne jää. Voi että tulee melkein itku. Mutta siis tää on ollut niin ihana koti. Meillä on ollut ihana olla. Ja nyt on aika sulkea yksi ovi. Mennä kohti seuraavaa. Miksi on aina niin jotenkin super haikeeta? Jotenkin harmi, että on näin pimeätä, kun me lähdetään, että ei vielä viimeistä kertaa näe kaikkia maisemia, mutta ollaan me näistä nautittu jo pitkään. Okei, täällä on tosi pimeätä, niin mulla on taskulamppu, mutta tilanne autossa on aika heiveröinen. Mutta koirilla on onneksi nuo omat kulutuskupat molemmilla, niin saadaan ne hyvin mahtumaan, että niillä on tilaa, mutta muuten tää on siis aivan farssi. Katsotaan, jos saadaan tää tungettua jollain tsäkälläkin. Mut siis on niinku ihan uskomatonta, että me ollaan saatu kaikki mahtumaan. Meillä on ollut niin paljon tavaraa. Haikeeta on. Täällä me ollaan vietetty mahtavat vuodet meidän elämästä. Kyllä vielä palaa. Laulamme nyt näkemiin. Hei koti. Hei koti. Jätettiin vielä yksi tommonen kassillinen kaikkia tavaroita, mitä meille jäi yli. Esimerkiksi ruokia ja muita tämmöisiä kuivajuttuja. Niitä Aldi eteen, koska täällä on aika usein semmosia kodittomia ihmisiä, niin sitten ne voi nappaa tosta sen kassin sitten mukaansa. Nyt lähdetään ajamaan. Kello on 6.50 ja matka alkaa. Tehdään se. Let's go. Täällä ollaan matkalla. Ollaan itse asiassa ajettu jo. Paljon me ollaan ajettu? Hyvät lasit. 600. Vauhdikas kuski. Vauhdikas kuski. 600 kilsaa ollaan jo tultu. Päivä on valjennut. Ja mä hain apteekista sairastupalaiselle tällaista, siis kun raskaana ei saa tyyliin mitään lääkkeitä käyttää, niin ei ollut hirveän helppoa tää sairastaminen. Nenäsulkekin on kielletty. Onko? No on. Siinäkin on tää lääkettä. Mutta joku on saanut nerokkaan idea, että merivettä voi suikuttaa nenää. Joten mä ostin sitten nenäsumutteen, jossa on siis merivettä. Ja siis tää on ihan hirveetä. Laitetaan nyt vielä kertakiellon päälle kuitenkin. Tehdään tyyliläyve. No, tää ei valitettavasti taida pysyä. Koirien ruokatauko. Siinä on Karan iltapala ja Taffel saa jo syötyä. Onko se siellä pieni? Just sait iltapala. Ja meillä on enää... paljon meillä nyt olikaan? 1 tunti jäljellä. Me ollaan siis jo Ranskassa, niin ollaan menty koko Espanja tänään. Ja 77 kilsaa. Mennään samaan hotelliin, missä ollaan kerran jo oltu. Bonjour, pompe 5. Onko koirilla vähän villipäällä? Koira meni koita mun päälle. Me ollaan selvitty hotelliin asti. Nopea hotel
Tour-sänky. Ja vessa. Siis mä enpä uskottele, mutta mä nukuin 12 tunnin unet. Ja mulla on oikeesti vähän parempi olo. Ja mä tiedän, että tästä tulee paljon parempi matkustuspäivä varmasti. Kello on nyt noin 8. Teillä lähti katsoa koiria. Sitten mennään aamupalalle ja sitten jatketaan kotimatkaa. Ranska yllätti meidät, koska täällä on oikeesti kunnon aamupala. Ihanaa päästä syömään. Joo on. Me ollaan siis nyt Ranskassa. Pariisi on ylitetty. Ollaan Ranskan huoltoasemalla. Bonjour! Näitä ranskalaisia kahvikoneita. Siinä on pari kappaletta. Täällä on aina tällaisia, mutta siis Ranskan huoltoasemat on tosi hyviä yleensä. Ja täällä on oikeesti niinku kaikkea mahdollista. Siis Ranskassa vessoissa ei ole ikinä sitä istuinta. Siinä on aina vaan niinku toi. Mä en tiedä miksi, näissä ei ole kantta eikä istuinta. Mutta mun mielestä Italiassa on tää sama. Mutta Ranskassa ja Italiassa jostain syystä ei ole ikinä. Täällä on meidän mahtavat eväät. Tää on aina näillä automatkoilla, että ei ole hirveästi valinnanvaraa, mutta kyllä tää menee muutaman päivän. Ostin vielä myymälästä smoothien, omenaviipaleita ja porkkanaviipaleita. Ihanaa pikku snäkäriä tohon matkalle. Eli taitaa jossain täällä olla käyttämässä jo koiria. Katsotaan, löydäks mä sitä vielä. Mutta täytyy sanoa, että hirveän lämmin täällä ei enää oo. Tää on tässä joku varmaan 17 astetta ehkä, mutta kyllä tää tuntuu jo niinku aika viileelle tää ilma. Että tästä vaan kylmenee koko ajan. Ja sieltä se Eeli ja koirat löytyi. Mihin me ollaan saavuttu? Me ollaan siis Ruotsissa. Me ollaan lähellä sitä paikkaa, mistä laivat lähtee. Joten tänään lähtee meidän laiva 8 illalla kohti Turkusta. Mun kun sanoin, että äiti on niin hidas, en mä pääse koimaan, kun äiti on niin hidas. Vara oli niin jäässä, kun me tultiin tänne Ruotsiin. Täällä oli siis 3 astetta aamulla. Tuli höyryä suusta. Joo, niin Karo oli siis aivan jäässä. Meidän oli pakko siis hakea sille tommonen toppotakki. Mut se selkeästi lämmittää sitä hyvin. Mut siis ai, että minkä näköistä täällä on. Ihanaa. Ja joo, huomenna aamulla herätäänkin Suomesta. On mennyt siis niin nopeasti tää matka. Ja huomenna me päästään näkemään meidän uusi koti. Aika mahtavaa. Jännittää ihan sikana. No, se on typö tyhjä ja sit me aletaan laittaa sinne asioita. Askel kerralla. Nyt on enää 30 minuuttia, niin saadaan avaimet käteen. Ei ole mitään. Ihan sikajännittävää, kun me nähdään meidän koti. Me on siis nähty tätä itse kertaakaan. Me ollaan oltu videopuhelussa, on katsottu, joten jännittää aika paljon. Niin muutenkin kiva nähdä se alue, koska me ei olla siis meillä muuttamassa mihinkään keskustaan, vaan me oletaan nyt tämmöistä vähän lande-elämää yhdessä. Tää on siis omakotitalo, toki se on semmoisella niin omakotitalo-alueella. Näytti tosi kivalta, mutta siis mä en ole ikinä asunut omakotitalossa, joten mä oon ihan superinnoissani tästä. Ja olisiko ollut 94? Joo. Niin ihan sikajännittävää mennä näkee, että miltä se näyttää. Meillä alkaa perhe-elämä tosta. Meillä alkaa perhe-elämä. Ja Suomi avaimet on haettu. Siinä se on. Ja nyt laitetaan ne meidän avainnippuun kiinni. Nyt aukee ovet meidän uuteen kotiin. Jännittävää. Siis tuoksuu ihan uudelta. Ihan uudelta. Siis, oh my god. Tarraanko se meidän kotiin? Onko innoissaan? Tää on tosi kivaa. Arvo mikä huone tänne tulee. Vauvahuone. Tää on tosi iso. Ja hei, tässäkin on niin... Tää on tosi valoisa, kun on paljon ikkunaa. Okei, katsotaan vielä meidän makuuhuone. Tää on vielä isompi. Tää on kyllä hyvä. Mahtuu siis sänky, noin sikakivateeksi olkkari. Tohon saa muuten telkkarin. Eli voidaan laittaa niinku... No en tiedä, täällä miettiä. Sä alat heti jo miettimään. Keittiö mikä jätti, mut silleen kuitenkin perus. Tästä laitetaan varmaan sauna päällä vaikka. Ihanaa kuin oma sauna. Siis mä en voi uskoa, että meillä on oma sauna, eli oikeesti. Wow. Siis ihan tää haju, kun täällä on tämmönen uuden tuoksu. Ja sitten tää, mitä me ollaan siis yritetty selvittää, että... Mikä huone tää on? Eli työhuone. Mahtuu. Mahtuu.
mahtuu oikein hyvin tähän. No siis tää näyttää aika pieneltä tässä kamerassa, mutta tää on täydellinen. Tänne tulee valoa. Joo. Mä laitan mun... Mahtuuko mun pöytä tähän? Sulla on vähän työhuoneen parissa. Ai, Niin. Siis tää menee täydellisesti työhuoneena. Sitten tähän tulee eteinen. Siis tää on isompi niin kuin monesta kohtaa kuin mä ajattelin. Siis oh my god, miten kiva tää on. Oma piha. Tää on ihan uusi koti. Nyt on meidän muuttotavaroita haettu ja sänky, niin tästä on hyvä lähteä rakentamaan. Terve. Tuliko kattilat vielä? Nyt aurinko on laskemassa, kello on kohta 7. Käytiin äsken mun iskällä, haettiin sieltä vielä pikat tavarat, mitä mä olin jättänyt, mun vaatteet oli siellä. Ja sitten siellä oli vähän semmosia vauvan vaatteita, mitä ne oli itse asiassa säästänyt siis meidän lapsuudesta. Niin, siellä oli ihan sikasöpä ja kaikkia juttuja. Mutta kyllä täältä edistyy hyvää vauhtia ja nyt meidän suunnitelmissa on mennä vaan kotia kohti, käydä matkalla kaupassa ostamassa niin aamulla iltapala-ainekset. Perusjuttui. Sitten laitetaan sauna päälle, puretaan tavarat. Ja eka yö omassa pikkukodissaan. Ihanaa! Se on ollut niin pitkä päivä. Mutta on ollut koko ajan sen tosi innoissaan olo. Et ei silleen tavallaan väsytä vielä. Vaikka te iskee sitten sen saunan jälkeen tai sen ding. Rodataan tavarat tänne. Vähän pimeä tunnella, mutta täällä mä laitan lakanoita sänkyyn. Hyvää huomenta. Täällä on herätty uudesta asunnosta. Mä vähän freesaannuin. Käytettiin koirat aamulla kunnon lenkillä ja siis ihan sika hyvät lenkkimaastot. Ja tänään kotiin. Ne on siis tosi väsyneitä tuosta matkustamisesta. Ja otettiin ihan turha ottaa tänään niitä tuohon Helsinki-reissulle mukaan. Tänään lähdetään siis Helsinkiin. Mennään käymään Ultrassa. Me päästään näkemään meidän pikku babyä hetkeksi taas. Ja sitten mennään sieltä hakemaan tavaroita Helsingistä. Eli taas mennään tuon peräkärryn kanssa ympäri Suomea. Mutta nyt on onneksi vaan Helsinki aika nopea matka tästä ja tullaan kotiin laittaa tätä valmiiksi taas. Nyt mennään. Tää on sun lempipaikka. Onko jännit? On. Ihanaa. Sulla on hyvä mieli selkeästi. Joo. Mä siis tilasin netistä Amazonista tällaisia Oura Ring suojuksia. Se jotenkin sakee. En mä tiedä. Siis jotenkin semmonen... Onneksi tää maksaa siis 10 €. Nyt jatkuu muutto. Täältä siis nämä kaikki boksit on meidän. Sitten tuolla meidän tuolit. Ja sitten on vielä meidän pesukone tossa. Eli nämä kaikki. Plus meidän auton renkaatkin on jossain. Ei oo mentä! Miltä sä näytit pienenä? Siinä. Tällaista voidaan odottaa sitten. Voitte odottaa sieltä tulemaksi. Onko yhtä sama näkö? Siellä vielä toinen. Ei oo totta. Mä ajattelin, että mä olen semmonen megasöpö. Mikä tää? Mut tästä musta on semmonen niinku outo kalamaisuus. Kala. Me käytettiin kotona ihan vaan siis koirat. Ja nyt tullaan kohti Ikeaa, koska mennään ensinnäkin heti ekana lihapullille. Ihan järkyttävä nälkä. Ja sitten mennään nettiin lipastoja, koska me saadaan meidän vaatteita tällä hetkellä mihinkään tuolla kodissa, joten lipastoja etsimään. Tehtiin ruokaa. Mulla on siis oikeasti raadettu täällä nyt ihan sikahirveätä vauhtia, mutta oikeasti alkaa niinku asiat menee paikoilleen ja alkaa näyttää niinku koko ajan paremmalta. Toki täältä paljon vielä puuttuu, mutta oikeasti niinku mennään oikeaan suuntaan, mistä mä oon ihan super iloinen. Eeli asentaa tuolla pesukonetta ja kohta lähdetään varmaan salille. Vai mitä? Mitä? Kohta mennään salille. Joo. Huomenta. Mä oon täällä meikkailemassa. Eeli lähti koirien kanssa. Kello on 6.48. Tänään oli tosi aikainen herätys. Muuttakaos yhä jatkuu. Siis tosi paljon parempaan päin. Ei muuta hirveästi enempää edes voitu tehdä.
Mutta tänään me lähdetään podcast-vieraaksi. Me mennään Iltanuotiolla podiin. On aika jännittävää. Mä en ole mikään semmoinen, joka hirveästi kävisi podeissa. On kysytty muutamia, mutta mä en ole ikinä uskaltanut mennä. Suomi Kurola on jotenkin semmoinen, en mä tiedä, siitä tulee semmoinen ehkä rento fiilis jotenkin, niin mä uskon, että se menee tosi hyvin. Mutta me lähdetään sinne ja mä ajattelen, että mä päätän tämän videon tähän. Mä edittelen tän sitten, kun alkaa oikeasti näyttää siltä, että täällä on valmista. Mutta siinä menee hetki. Mutta mä voin ottaa vlogille sitten ja mukaan ja esitellä samalla sitten valmiin lopputuloksen. Ihanaa, jos sä katsot videon tänne asti. Jos tykkäsit videosta, laita peukut pystyyn ja tilaa mun kanava, niin nähdään myös seuraavan videon parissa. Moi moi!